Jussinalla te huomannut, että me elellään täällä perinnebiotoopissa? Häh? No, en oo kyllä tollasta ihmissivistyssanaa kuullut ikinä. Mutta sen mä oon huomannut, että ei tää ihan samanlainen laidun oo kuin se, mihin mä oon tottunut. Ei siellä meinaa mitään näin erikoista luontoa ollut. Joo, kyllä. Nämä perinnebiotoopit ovat viimeisen 50 vuoden aikana vähentyneet 90%. Ollaan kuule aika etuoikeutettuja, kun saadaan tällaisissa maisemissa asustella. Toi aitakin on aika mahtava, minkä noi ihmiset on tänne rakentanut. Mieluummin tietty sitä vapaana kulkis. Pääsis syömään sitä kuuluisaa härkäpapua. Kuules poikani, ei saa olla liian uhkarohkea. Tämä aita tuo turvaa meille ja myös monet muut uhanalaiset eläimet ja kasvit viihtyvät täällä meidän kanssa aidan suojassa. No, kyllä kai tässä töitäkin tehdään. Pidetään kasvustoa matalana ja raivataan oksia. Hyvä se on, että kodista huolta pidetään. No onhan se ihan kiva, kun täällä on niin maukasta ja aina taatusti tuoretta ruokaa. Kyllä tää säilörehu voittaa. Olet oikeassa, poikaseni. Katoppas Sinikka, tuolla tiellä on taas jotain liikehdintää. Saadaankohan me ruokaa? Niinku omenoita. Jaa, tuskin ruokaa. Ovatkohan ne taas niitä kakkakasojen tonkioita? Mitä kakkakatoja? Niin, kun täällä asui joskus niitä liito-oraviakin. No kyllä on aika holjaa. Niin, on lottovoitto asua perinnebiotoopissa.